Minun nimi on Sampsa Holopainen ja työskentelen Ovakolla projektipäällikkönä. Meidän projektit on tämmöisiä investointiprojekteja, joissa me kehitetään meidän prosesseja ja saadaan niistä sitten laadukkaampia ja tuottavampia. Tällä hetkellä mä työskentelen täysin mekaanisen vakuumipumppaamon investointiprojektin projektipäällikkönä. Ja me investoidaan meidän uutta laitteistoa meidän teräksen vakuumikäsittelyyn, eli tyhjiökäsittelyyn, jossa teräksestä poistetaan erilaisia kaasuja alipaineen avulla. Meidän teräksiä käytetään esimerkiksi autoteollisuudessa. Esimerkiksi auton kampiakseli voidaan valmistaa meidän teräksestä. Ja meidän teräksestä valmistettuna siitä saadaan paljon kestävämpi ja pidempi-ikäinen tuote. Ovakolla valmistetaan terästä metalliromusta, eli me sulatamme terästä, kierrätämme romurautaa ja sitä kautta seostamme terästä ja tuotamme siitä uutta, entistä parempilaatuista terästä. Suurimman osan päivästä mä istun joko tietokoneen ääressä tai sitten palaverihuoneessa, mutta myös päivittäin tulee käytyä tuotantoympäristössä. Terästeollisuudessa panostetaan tulevaisuudesta entistä enemmän turvallisuuteen ja ympäristöystävällisyyteen. Ja tietenkin kaikkia prosesseja koko ajan kehitetään, että niistä saadaan entistä tehokkaampia. No yleisesti työelämässä ehkä tärkein on niinku sun asenne, että niinku asenteella pääsee hyvin pitkälle, että on niinku innokkuutta ja haluaa oppia uutta ja kehittyä itse niinku työssään.